Ei näy. It's a bit advanced. Yeah. Ooh, it's a good job. You filming this? Yeah. Yeah. Put it on YouTube then. Täällä on ihan huisi kivaa! Nyt ollaan oltu aika kauan jo tuolla ja kauhea nälkä, pitää lähteä syömään. Me päätettiin, että me käydään supissa syömässä. Oltiin äsken taistelemassa. Huisi kivaa. Täällä kaikki on kivaa. Ja nyt me mennään ropettamaan. Päästiin semmoseen semmoseen roolipeli juttuun. Ja me mennään nyt sitten roolipelaamaan. Se on joku ihmissusi juttu, että pitää etsiä kylässä ihmissusia. Ihan älyttömän siistiä. Oltiin äsken tuolla roolipelaamassa. Oli ihan älyttömän kivaa sielläkin. Meillä oli aikamoiset hauskat jutut. Että siellä aina nää kaikki henkilöt ja kaikkea. Olli, mun isoveli, oli sitten pormestari karhuna. Niin oli ihan huisi hauskaa. Ja joo, nyt me käydään katsoa hengailuhuone, minkä läpi siellä on. Ja joo. Am I kawaii? If you say no, you're welcome. Eka päivä takana. Ihan mahtavaa ollut. Nyt me lähdetään takaisin isovelen kämpille pelaamaan Smash Brota. Ja joo. En tiedä, ei varmaan nukutakaan paljon, koska pelataan. Tyypit tanssii tuolla. Joo. Ihan älyttömän kiva päivä ollut. Huomenna toinen päivä. Toinen päivä ja taas me jonotetaan. Me jonotetaan nyt paikkalippuja, toivon mukaan saadaan vähän paremmat paikat.
Yeah.